Rautavaara Lappikselta morjens. Tultiin tänne vähän nuotiolle Minnan kanssa tulistelemaan ja jutustelemaan hieman talviaktiviteeteista. Meidät on aika paljon paremmin tunnettu ehkä noista kesäaktiviteeteista, varsinkin ryhmille ja virkistyspäiville, mutta meitähän löytyy aika paljon muutakin, eikö niin? Kyllä. Eli ihan kesät, talvet, fatbikea. Mennään maastossa pyörällä polkuja pitkin. Talvella on vähän erilaista kuin sitten kesällä ja syksyllä. Ja sitten on liukulumikenkeilyä. Ja sitten on ihan perusretkeilyä ja sitten on vähän semmoisia ekstra hommia myös. Erilaisia juttuja. Joo, tässä taustallahan näkyy yksi niistä hienoista Oulun paikoista, jäätynyt meri ja sitten tuolla taustalla saaria ja sellaisia, niin läskipyörillä ja varsinkin just liukulumikengillä ja lumikengillä, niin tältä omilta kotikonnuilta löytyy aika paljon siistejä juttuja. Ja varsinkin just tuossa läskipyöräilyssä, liukulumikenkeilyssä, lumikenkäilyssä, niin minkälaiset on, Minna, sun suosikkipaikat täällä Oulussa? Mihin tykkäät ryhmän kanssa mennä? No monesti ryhmä haluaa talvella myös tulistelun, niin kaikki paikat on valittu vähän sillä tyylillä ja ajatuksella myös ne mun lemppapaikat, missä on sitten toi tulistelumahdollisuus helposti. Ja oma suosikki on Kivikkokangas, eli tuolla Hiukkavaara. Siellä on suota, vähän harjumuodostelmaa. Sitten on tää ihan Nallikari, missä pääsee jäälle, merejäälle. Sitten on Köykkyri, Kaakkurissa myös. Siellä on vähän semmoista metsämäisempää. Ja sitten on Virpiniemi, jos halutaan ihan sitten mäkiä myös. Kyllä vaan. Joo, ja se on justiinsa siinä, että kyllähän tämmöisen talviharrastamiseen tuo tulistelu liittyy aika oleellisena. Mikäpä sen kivempaa, kun on käynyt vähän harrastaa, niin sitten laittaa tulet. Ja se aktiviteetin lisäksi meiltä sitten järjestyy siihen vähän tulisteltavaakin, että ihan semmoista kevyttä makkararuokailua, mutta sitten retkiruokailua muutenkin. Joo, eli perusmakkara, tai niinku kaikista perus on se, että on vaan kuumaa juotavaa. Löytyy glögiä tai sitten mehua, kaakao, kahvi, tee. Mutta sitten saa se mehu kuuluu melkein, tai se lämmin juoma aina. Ja sitten on makkaravaihtoehto, missä on sitten kasvisvaihtoehdot. Ja sitten on keitto. Ja sitten voi jopa sitten ottaa ihan sitten semmoisen, missä on pääruoka ja jälkkäri myös sitten. Kyllä, meiltähän löytyy Remmistä kovien eräoppaiden lisäksi myös sitten aika tekijöitä tuommoisesta retki- ja ulkoruokailusta, joka sekin on sitten aika siisti juttu siihen aktiviteetin päälle. Ehkä vähän jotakin muutakin kuin pelkkää makkaraa, niin se päivä jää aika kivasti mieleen. Joo, näähän tosiaan liukumikenkäilyt ja fatit on ihan huikeita juttuja, mutta miten sitten tuossa retkeilypuolessa, että kuitenkin niin kuin nyt viime vuosina varsinkin tämä ulkoilu, luonnossa oleminen on kasvattanut aika paljon suosiota ja sitten tämä talviretkeily, niin mitäs kivaa me siinä voitaisiin keksiä ryhmille? Joo, eli ihan tämä perus, eli kävellään johonkin laavulle tai nuotiopaikalle ja tehdään se ruokailu. Siellä voidaan tehdä sille, että tullaan valmiiseen pöytään tai sitten itse saapi tehdä. Sitten voidaan ottaa vähän sitten niinku ekstriimimpään suuntaan, että käydään liukulumikengillä vähän pitempi reissu, missä on sitten ruokailu välissä. Tai sitten ihan yö yli. Se toki tarvii jo sitten vähän omiakin varusteita pikkusen. Tai sitten ihan sitten semmosia, että tehdään semmosia vähän niinku survival-tyylisiä tavallaan vähän, että rastityyppisinä, että aletetaan porukalle tehtävä, jolla vaikka yhdellä on jotain sattunut, että miten me saadaan tämä henkilö A paikkaan B. Kyllä. Joo, sehän on just esimerkiksi tämä Kestin Timo, joka meillä yksi Lappiksen vetureista, niin kaverihan on äärettömän kokenut talviretkeilyssä, että vedetään muun muassa pitkiä viikon mittaisia hiihtovaelluksia tuolla Käsivarren Lapissa ja Ruottin puolessa, eli osaamista löytyy. Ja näissä niin kuin kaikissa muissakin meidän lajeissa, niin ei ole pelkästään se parin tunnin aktiviteetti, vaan se aina halutaan rakentaa sillä lailla, että siitä olisi vähän kotiin viemistä. Että ne, ketkä siinä sen retken aikana innostuu, että hei, tämähän on ihan tosi kivaa, niin siltä retkeltä saisi myös niitä niin kuin oppeja ja taitoja, että sitten ehkä alkaa miettimäänkin itse, että hei, mähän voisin tehdä tollaista itsekin ja millä tavalla saa tietoa. Pääsee siihen niin kuin harrastamiseen sillä tapaa käsiksi. Huikeita juttuja. Ja sitten vähän niin kuin viimeisenä semmoisena erikoisempana juttuna, niin tuossa viime vuonna tuohon saunapuoleen lähdettiin vähän erilaisella näkökulmalla. Mitäs Janna me siihen keksittiin? Joo, eli meillä on semmoinen vähän isompi telttasauna, joka on noin 10 hengelle ja siinä on myös niin kuin pukkari, eli se ei ole pelkkä sauna. Ja se voidaan pystyttää periaatteessa vaikka tuonne jäälle. Hiihetään sinne liukulumikengillä ja sitten meillä on porukkaa, joka pystyy sitten vaikka tuommoisella
telamönkiällä se tuomaan reillä sitten porukka pois, ettei tarvitse hikipäissään enää sitten saunan jälkeen hiihtää. Kyllä, siis se on, että jos ette ikinä telttasaunassa ole käynyt, niin sehän on saunakokemuksena itsenäänkin jo aika hieno, tai tosi hieno itse asiassa, mutta monesti telttasaunoissa on se vähän sen, että ne on aika pieniä ja sitten niissä ei ole oikein peseytymismahdollisuutta minkäänlaista ja ulkona joutuu vaihtamaan kamppeet, niin siihen nimenomaan lähdettiin, että meidän telttasauna on sen verran iso, että se pystytään jakamaan, että siinä on ihan pukeutumistilat, siellä pystytään lämmittämään vedet, että totta kai mökkisaunalta tuttu ämpäri suihkuhan siellä silloin on, mutta kuitenkin just että se on varsin mukavaa. Sitten meiltä löytyy kotatelttoja ja sellaisia, että just se vaikka jos on isompikin ryhmä, niin pystytään tekemään semmoiset kivat lämpimät oleskelutilat ja sitten erillinen sauna. Jos oikein hurjaksi rupeaa, niin voidaan siihen saunan viereen vaikka avantokin tehdä. Eli näillä virkistyspäivillä, mitä järjestetään, niin pyritään siihen just, että oltaisiin paljon ulkona, tehdä tässä erilaisia juttuja, olisi niitä kokemuksia ja elämyksiä, ja nyt tulevaisuudessa tämä sauna tulee olemaan myös yksi osa tätä meidän juttua. No, jos tästä nyt sitten joku oikein innostuu, että hei, tollasta me halutaan tehdä, niin millaista tapaa meillä tällaista talvivirkistyspäivää sitten pääsee rakentamaan? Joo, eli minna@lappis.fi sähköpostiin, kun laittaa kyselyn päivää, vähän jotain määrää, mitä haluaisi tehdä, niin sieltä kyllä sitten ehdotuksia laitellaan sitten. Ja pystytään räätälöimään aika hyvin, eli liukulumikengät ja varsinkin niin liikahtaa aika hyvin ihan mihin vaan. Fatbike tarvii jo sitten vähän polkua tai jäätä semmoista, missä pystyy, ettei ole hirveän upottavaa lunta, mutta muuten kyllä olla aika joustavia ja pystytään ihan räätälöimään se ryhmän mukaan, että minkälaista aktiviteettia tai ruokailua tai muuta haluavat. Joo, se on just se, että voi olla teillä niinku sellaiset selkeät toiveet, että meillä ollaan täällä ja haluttaisiin, että aktiviteetit tulee tänne. Ja se totta kai onnistuu, tarjotaan just sitten niitä aktiviteetteja, mitkä siihen paikkaan on sopivia. Voi olla, että esimerkiksi laitatte viestin, että perjantaina tänä päivänä tähän aikaan, niin haluttaisiin tehdä jotain, jolloin me sitten ehdotellaan erilaisia. Eli löytyy valmiit ratkaisut tosi moneen, mutta sitten tosiaan niin kuin Minna sanoi, ollaan hyvin joustavia, että tähdätään siihen, että se teidän erikoispäivä olisi sitten just sellainen, mikä haluatte. Ja sitten se, mikä siinä niin kuin kesälläkin on meille tärkeää, että tehtäisiin sillä, että kaikki voi osallistua. Että just se on erilaisia lajeja, että ei tarvitse kaikkien vaikka lähteä läskipyöräilemään. Osa läskipyöräilemään voi lähteä lumikenkäilemään tai sitten osa voi vaan niin kuin olla siinä vähän niin kuin retkeilyosassa. Että jos osa ryhmästä haluaa sitä semmoista niin kuin vähän ekstremempää ja toiminnallisempaa tekemistä, mutta osa haluaa ottaa vähän rauhallisemmin, niin ehdottomasti rakennetaan se päivä sen mukaan, että kaikilla on kivaa. Joo, sellainen. Me jäähän tänne vähän tulistelemaan vielä nättiin pakkassäähän meren rannalle ja toivottavasti kuullaan teistä ja päästään rakentamaan teille aivan mahtava virkistyspäivä, eikö näin? Kyllä, toivottavasti saadaan tehty teille liikuttava virkistyspäivä. Kyllä. Hei, moi moi! Moi!